niin, morjesta, moro teille kaikille, se olisi Demolicious Pistyks tässä taas, ja nyt tai tehtäis tutoriaaleja. Ja viime tutoriaalissa me tehtiin tommonen limablokki TNT-tykki, se näkyy tuolla. Ja tällä kertaa me tehdään toimiva tuoli, eli siis tuoli, niin kuin, jossa voi istua. Eli no ette varmaan ole ikinä kuullut tuolista, jossa voi istua, mutta niin Minecraftissähän ei jos tekee vaan normaalisti niinku tämmösen puutuoli, niin eihän siinä tietenkään voi istua. Ja nyt se meni rikki. Niin tänään siis mä näytän teille, että miten tehdä toimiva tuoli. Eli tarvikkeet, joita tarvitset tähän tuoliin, on joku blokki. Tätä ei ole itse asiassa pakko olla, mutta mä laitan tän niinku lattiaksi tähän tutoriaaliin varten. Eli tätä ei tarvi siihen itse tuoliin, mutta nää on ne tarvikkeet tuoli. Eli joku slävi, sitten puinen trapdoor, raide. Sitä ei tarvi itse tuoliin, se on semmonen niin sanottu apuväline. Sitten minecart ja piston ja joku ovi. Mielellään tommonen joku puuovi, koska miksi se tuoli olisi tehty muuten puusta ja sitten se olisi metallinen. En mä tiedä, voittehan te tehdä tietysti metallisenkin, jos haluatte, mutta kuitenkin mä teen tässä tämmösen puisen. Eli siis eka mä teen vaan huoneen, niin sanotun huoneen tälle TNT. Mä sekoitan nyt TNT-tykit ja kaikki. Tälle tuolille. Ja kaivan tämmösen yhden blokin syvyisen kuopan tähän. Ja sitten mä vaan täytän sen puublokeilla. Laitetaan itse asiassa päivä. Noin. Sitten laitat raiteen tähän. Ja sitten laitat kaksi trapdooria tälleen, että ne niin kun on tolleen pystyssä. Ja laitatte sen jonkun oven, minkä nyt haluatte, laitatte sen näin tähän. Sitten tulee se osuus, mikä saa sen tuolin niin kun pohjan tavallaan, tai sen johon niin kun istutaan tavallaan. Eli siis laitat sen slabin tähän, sitten pistonin ja joku, millä aktivoit se pistoni. Ja hei, nääkin muuten oli semmosia apuvälineitä, sori unohin sano. Hyvä minä. Ja sitten työnnät vaan pistonilla sen slabin tohon ja ja näin sun tuoli on valmis. Tää on aika helppo ja lyhyttekoinen juttu, mutta nyt mun jalat on ton puun läpi, että se on ainoa probleema, mutta jos ei teitä haittaa, niin se on hyvä. Mutta nyt teillä on niin kun tuoli, jossa voitte istua ja chillata. Toivottavasti piditte nyt tästäkin tutoriaalivideosta ja pistäkää peukku pystyyn, jos piditte. Ja ei mulla nyt tällä videolla ollut muuta. Tämä oli aika lyhyt video, mutta ei se varmaan haittaa teitä kauheasti. Ja ei muuta kuin morjesta, moikka!